Ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja meillähän tuo herra Amazon ihan lähettänyt toisenkin paketin, niin aukastaanpa se tässä nyt sitten samalla, että mitä se oli lähettänyt. Täällä pitäisi olla meille semmonen ESP32 pieni näyttö. Tämä on tämmönen testiprojekti tuohon Home Assistanttiin liittyen, niin noin saatiin paketti auki. Lähdetäänpä katsoa mitä se paketti sisältää. No sieltähän meille paljastuu tommonen Weisiiri 3,5 tuuman kosketusnäyttö. Ja katsotaanpas paketin sisään. Pakattu suojapussiin. Ja pyritäänpäs ottaa se sieltä ulos. Niin tuosta saatiin pussin sieltä sen verran. Ja siinä on tämmönen suoja vielä. Suojaa liitintä. Eli tämmönen pieni koteloitu 3,5 tuuman kosketusnäyttö. Tämä on tämmönen testiprojekti, eli tarkoitus laittaa tähän Home Assistantin tiettyjä asioita näkymään ja lähteä sitten sitä kehittämään. Eli tämähän pohjautuu ESP32 tämä koko näyttö. Ja siinä on näytön tarkemmat tiedot. Eli siellä löytyy micro SD-kortti, kaiutin, 3,5 tuuman kosketusnäyttö, 2 megaa PS-ramia, 16 megaa flashia USB-C:llä. Toimitetaan virtaa tähän tällä hetkellä. Sitten löytyy poveri, resetti ja boot-nappula. Mikrofonikin löytyy, IO-pinnejä löytyy ja tässä on ne IO-pinnit sitten kerrottu, että voitaisiin kytkeä suoraan, että jos ei käytetä USB-C:tä ei käytetä virransaantina, niin sitten kytketään liittimiin 5 volttia, batteria 3 volttia, niin niillä saadaan toimimaan. Mutta lähdetäänpä katsomaan tuonne tietokoneen ääreen, että mitä tämä näyttö on syönyt ja saanko siihen eloa. Siisti, hyvä näyttö. No niin, lähdetäänpä käymään sitten ohjelmapuolta läpi. Eli nyt ollaan tässä Home Assistantin asetuksilta ja sieltä lähdetään katsomaan, että meillä on tuo ESP32 integraatio asennettu. Meillähän täällä on paljon ja meidän ESP32 löytyy tuosta. Minä olen jo lisännyt tämän kosketusnäytön tänne ESP32 builderiin, niin se minulta löytyy tuosta noin. Mutta tuosta kun lähdetään lisäämään laitetta, niin annetaan tähän näin tarvittavat tiedot, niin sillä me saadaan lisättyä laite. Katsotaanpas nyt sitten seuraavaksi ESP Home Builderia. Ja täällähän näin on kaksi. Meillä on jo tuo serverikaappi, mistä on tehty aikaisemmin video, eli siellä on se lämpötila ja kosteusohjaus siihen puhaltimeen, että pysyy serverikaappi viileänä. Ja nyt meillä on tämä kosketusnäyttö, niin lähdetäänpä tuonne edittiin katsomaan. Näin. Eli valmis koodihan löytyy tuolta Sammal Tekniikan GitHubin sivuilta. Sieltä voi käydä lataamassa, niin nyt en käy sellainen niin kuin tarkasti riviltä läpi, mutta käydään nyt kevyesti. Eli meillä on tämä kosketusnäytön appi, sen salasana, ja sitten lähdetään menemään. Kellon se ottaa Home Assistantista, näytön resettiä, taustavaloa ja sitten itse näyttöä. Ja mikä meitä täällä eniten kiinnostaa, niin meitä kiinnostaa, eli meillä tulee tuohon näyttöön tuommoinen FIVI-status ja sitten Home Assistantin sensorit. Täällä on lämpötila päämakuuhuoneessa, niin minulla on tuolla semmoinen liiketunnisti, jossa on
huoneen lämpötilan mittaus, niin mä otan sieltä sen lämpötilan, kun itse tässä ESP32 ei ole lämpötila-anturia, mitä voitaisiin käyttää. Eli tähän täytyy tuoda ohjelmallisesti jostain se lämpötilatieto. Ja vastaavasti minulla on ulkolämpötila-anturi. Mä lasken, mulla on kaksi ulkolämpötilaa, toinen on tuolla auringon puolella ja toinen varjon puolella, ja niistä HMS-assistantti laskee keskiarvoa, niin käytetään sitä keskiarvoa niin kuin ulkolämpötilana. Ja varsinkin keväällä, kun aurinko paistaa tuolla auringon puolella, niin saattaa tuolla varjon puolella olla yli 15 astetta viileämpää, niin se silloin vähän valehtelee, niin keskiarvo on mukavampi. Ja sitten meillä on huonetermostaatti, eli meillä on nuo Sanofi langattomat batteritermostaatit, niin se tulee ohjaamaan tuo näyttö sitä. Sitten meillä on yötoiminto, vaihtaa väri eli tummaksi, ja se on yöaikaan sitten pitää sen kello 21 aamu 6. Sillä välillä on tumma tausta ja haalea tuo kirkkaus silloin. Se on hyvin toimii. Ja sitten tässä meillä on taustaväri, kello. Sitten meillä on tavoitelämpötila. Sitten se näyttää meille huoneen lämpötilaa. Ja sitten se näyttää tuo näyttö ulkolämpötilaa. Ja sitten tuon lämmityksen mukaan se säätyy tuonne, tulee teksti, että odottaa tai lämmittää siitä, että jos termostaatti havaitsee, että on 19 astetta ja meillä termostaatissa on pyynti 21, niin silloin siihen tulee teksti, että lämmittää ja pieni liekinomainen ikoni tulee siihen. Testiprojektiin niin tehtiin huonetermostaatti. Ja sitten tässä on itse se LVGL-koodi sille säätöympyrälle, pyöreästi noin 270 asteinen ympyrä. Sen säätö ja siihen määriteltyjä värejä, kellotaulua, missä kohin se sijaitsee siinä säätöpyörällä mikäkin asia. Niin näin. Ja sitten kun meillä on se koodi tuotu tähän, niin lähdetäänpä sitten katsomaan tästä eteenpäin. Näin. Lähdetäänpä sitten jatkamaan. Eli me ollaan saatu tämä koodi nyt siirretty sieltä GitHubista kopioimalla ihan kopipastella tähän näin. Ja nuo muutamat entiteetit on sitten vaihtu vastaamaan siihen omaan järjestelmään. Niin ensin tarkistetaan, että tallennetaan tuosta ja sitten katsotaan, että menee tuosta validesta läpi. No ja sehän meni meillä läpi. No sen jälkeenhän meillä on enää täällä firmware binääritieto. Ja siitähän se lähtee meille nakuttamaan sitä tietoa. Ja odotellaan ihan rauhassa, tämä hetken aikaa kestää. Ja jos ei mitään virheitä ilmene, niin silloinhan meillä on se binääritiedosto valmiina seuraavaan vaiheeseen. Noin. Näinhän meille tuli siitä valmis image. Ja tuolta se saatiin, se lataa tuonne ladatut tiedostoihin ja lähdetäänpä sitten jatkamaan siitä eteenpäin, miten se saadaan asennettua tuohon näytölle. Noin. Ja sitten meidän täytyy ottaa yhteys tuohon ESP32, niin mennäänpä tuommoiselle sivustolle kuin web-esphome.io. Sieltä otetaan sitten connectia. Ja meillä kun on tuo USB:llä kiinni tuossa, niin yhdistetään se tuohon noin. No niin, jatketaanpa tästä. Eli nyt meillä on ladattu se sinne ladattuun tiedostoihin se YAML-koodi. Lähdetäänpä sitten installoimaan sitä tonne näyttöön. Eli tuosta valitaan tiedosto ja tuossahan meillä on kyseinen tiedosto ja näin yksinkertaisesti siitä se lähtee nyt sitten ajamaan sitä ja tässä jonkun aikaa kestää, mutta ja sitten kun pyörä on pyörinyt loppuun, niin sitten meillä on asennettu kosketusnäyttöön ohjelma, jolla me pystytään sitten säätämään tässä tapauksessa makuuhuoneen vesikiertoisen batteritermostaattia. Varsin toimiva ratkaisu. Tämä oli tämmöinen malliprojekti. Täytyy kehitellä uusia ideoita, mitä tuohon kosketusnäyttöön varsin monipuolisesti saadaan tehtyä. ESP:llä saadaan tehtyä, että suosittelen. Laitan linkin GitHubiin, mistä löytyy koodi sekä mistä on tuo näyttö ostettu. Saksan Amazonin verkkokaupasta tuli varsin nopeasti ja hyvin edullinen. Ja näin.
nyt meillä on näyttöön viety ohjelma ja siitä se lähtee toimimaan. Että kurkataanpa vielä sieltä näytön puolelta sitten että kuinka se toimii. No niin, noihän se koodi sinne eksyy sinne näyttöön ja lähdetäänpä säätää. Niin säädetäänpäs tuonne vaikka 22 ja noin huomataan, että se lämmittää ja meillä termostaatti tuolla säätyy tuolla patterin luona. Noin, eli näytöstä näkyy, että pyydetään 22, huoneessa on 21,6 astetta lämmintä ja ulkona 17,2 ja ylälaajassa löytyy tuo Fivi-kentän merkki ja sitten kelloaika. Ja jos me säädetään tätä takaisin tonne 20, niin sitten tulee tuommoinen kellonkuva ja odottaa, eli se odottaa sitä, että haluttu lämpötila aletaan lämmittämään sitten, mutta nyt kun on huoneessa lämpöisempää, niin se ei lämmitä. Tämmönen näin. Kiitos kun katsoit videon tänne loppuun asti ja peukuta videoa ja tilaa kanava, niin saahan tuo kanavan kasvua tehostettua. Ei muuta kuin kiitos ja seuraavaan videoon. Moi!